asumaan. Ensimmäistä kertaa driftingia. Viime syksynä osti tuon auton. Matti. Herra jestas. Luoman Matilla, joo. Talven mittaan ja katsomaan miten asumaalta löytyy. Hyvä on linja. Ja kaavasmetsyystä hivenen aikaisemmin voi mennä pystyyn ja ottaa pientä osuutta kuulua. Teemu Asumaa! Oli erittäin hieno veto kyllä Asumalta tähän paikkaan. En oottanut. Finlandin Euroopan mestari lähellä tullaan olemaan, että pieniä juttuja sieltä löytyy. Entry täydellinen, ei mitään ongelmaa, kuten myös tulo, teillä on hyvä. Pysytään syvällä koko matka, lähdetään kolmosklippiä kohti, löytyy täydellisesti siinä aivan klipin keskellä. Olisi saatu tulla pikkasen aikaisemmin syvälle, sitä myöten käy siinä osaamatta just siellä syvimmässä kohdassa ei ihan pääse perikään. Sieltä tulee vähän niitä ja vähän kulmikas tuo vitosklippi, mut toisaalta tällä hetkellä parhaat pisteet on 90. Joten jos tuo muuten oli se auto mikä tahansa, jos se toimii paremmin kuin viime vuoden Lahdessa. Kyllä. Se on niinku se pointti, ja tuomarista on nyt ilmeisesti uusintoja vielä katsoo, kun seuraavaksi sitten vuoroon viime vuoden lajittelu 1, Mika Keskikorpi, mutta odotellaan Heinosen pisteet. Ajoli kulmasta saman verran kuin kärkipisteet 22, parhaimmat on saanut 23, Robin Nishidan pisteet siis se. Japanilaistuomari on siis kulmatuomarina, kun ajolinjassa Tommi Kojo ja tyylissä sitten Turov Tofti Snellman. Ja Lauri Heinonen 94 pistettä ja lajittelu kärke 49 pistettä ajolinjasta, joten se oli varmaan se pisteen rokotus siellä vitosella. Ja tyylistä 23 päivän kovimmat tyylipisteet. Lauri Heinonen ottaa oman paikkansa. No kyllä näin se 94 ja Heinonen lajittelu kärkeen. Siinä on Mika Keskikorpi. No, mä kysyn, että sä 95 hakee, niin ei kun 99. Niin, 95 mennään taas lajittelu kärkeen. Ajolinja 50 kärkeen. No siitä alusta alkaa, niin se ajolinja on niinku pitää. Ja kun mennään luuria hipoa. Juuri ollenkaan ja on juurikin näin, kun nyt ei puhuta pelkästään siitä, että se ajolinja kohdallaan, vaan siellä on aivan täydellinen kulma koko ajan, siellä ei ole mitään muita ylimääräisiä korjausliikkeitä. Siellä on käytännössä koko ajan jatkuvaa savukaksas tulee perään. Se tarkoittaa sitä, että pyörä pyörii siellä koko ajan tasaisen tappavalla tahilla. Ja käsittämättömän hieno suoritus siinä muuriosuma. Se oli raju osuma, niin sen jälkeen niin kuin välittömästi ollaan takas siinä tekemisessä. Ja vitosboksiin mennään varmaan sieltä, missä pitää 88 pistettä. Mika Keskikorpi, ajolinja kumminkin 47. Tyylistä ja kulmasta sitten rokotetaan, koska se oli selkeästi kulma ja tyyli virhe siinä, kun törmättiin. Kyllä, se on just näin ja väitän, että ilman tuota seinäosumaa siellä olisi 10 pistettä enemmän. Korpi hiskoi 6th place ja nyt vuoroon Joona Varonen. Joona Varonen 2 viikkoa sitten ensimmäistä kertaa jo driftingia kilpaa fyysisellä autolla. Virtuaalimaailmasta kovaluokan suorittaja, yksi kovimmista sieltä. Ja sieltä sitten tuli kutsu viime vuonna testaamaan Black Smoke-autoja talven mittaan. Tää auto rakennettu.
nimellä kulkeva 190 dieseli tietysti, koska Black Smoke kyseessä. Ja Joona Varonen, katsokaa tuota ajolinjaa. Se on hirveän helpon näköistä kun se osaa. Tää on sarjassa, me näitä nautitaan ja katsotaan. Mä en oo vielä löytänyt virhettä. Jos haluaa hakea niitä paljon puhuttuja lillukavarsia, mutta eipä täältä mitään haetakaan. Joona Varonen ja täällä mä sanon, että tää on yli 90 pisteen suoritus. Kyllä menee yli 90 niin, että 3 points for Joona Varonen. Varonen on nyt lajitellut 2 kertaa kilpahommissa. Hyvinkään paras oli 92, täällä yhdellä vedolla 93. Kuinka taitava tuo kaveri oikeasti on? kyllä kilometreihin nähden on erittäin taitava. Ja pysyykö nyt se tahti koko ajan ylöspäin? Onko meillä otettavissa hienosti toiseen. Nyt joku ongelma. Joo, jotakin siellä nyt on tekniikan puolella. Veto loppuu kokonaan, kun tullaan siihen kakkosklippialueelle.